Tehtävämme on huolehtia paikallisen asuinympäristön toimivuudesta, viihtyisyydestä ja turvallisuudesta. Kotkan kiinteistöpalvelu on PHM-partneri. PHM Groupin verkoston ja leveiden hartioiden ansiosta voimme tarjota asiakkaillemme parempaa toimitusvarmuutta sekä vasteaikoja. Yhteinen tehtävämme on pitää huolta ihmisistä pitämällä huolta heidän asuinympäristöstään. Saat meiltä Kotkan kiinteistöpalvelusta monipuoliset kiinteistöhuollon palvelut. Tarjoamme kiinteistöjen huolto-, siivous- ja ulkoaluepalveluita, sähkötyöpalveluita ja rakentamisen ja remontoinnin palveluita. Hyvin hoidettu talotekniikka pidentää kiinteistön käyttöikää ja on sijoitus kiinteistön energia- ja kustannustehokkuuteen. Pidämme huolta pihan yleisten alueiden siisteydestä. Huolehdimme modernilla ja monipuolisella kalustollamme erilaisista ulkoaluetöistä, nurmenleikkuusta maanrakennustöihin. Talvisin hoidamme lumityöt ja liukkauden torjunnan. Huollamme kalustomme omalla korjaamolla. Siivoamme asuinkiinteistöt vastuullisen PHM-ASKI siivouskonseptin mukaan. Siivoamme myös liikekiinteistöt ja teollisuuskohteet käyttäen moderneja, hiljaisia laitteita ja ympäristöystävällisiä puhdistus- ja suoja-aineita. Kotkan kotisiivous huolehtii yksityisasiakkaidemme kotien puhtaudesta. Asiakkaamme voivat seurata kiinteistössä tehtäviä töitä ja kulutuslukemia PHM Digital-palvelun kautta. Ota yhteyttä ja kysy lisää.